Sanoit, et on ok voida huonosti. Se on joskus kaikille luonnollista. Sanoit, et sä haluat mun päiväni kaikenlaiset. Pidetään ankeet tanssijaiset. Otetaan aamu 4 ja mennään vast ulos sit. Haukutaan ne paskiaiset, jotka tuolle lää vaikka meidät tuhosi. Itketään yhdessä lämmintä viiniä, keskellä päivää verhotkin. Ankeet tanssijaiset, voidaan olla kesken yhdessä. Kun sä olit korjaamaton ja tahdoit vaan kokonaan katoa. Kun et mennyt vaan kouluun muutama päivää ja ne epäili se laiskuutta on. Tien en mäkään kuuntele järkeilyä, mut kun sanon et kaikki järjestyy, niin sillä mä meinaan vaan et tahdon päiväsi kaiken. Pidetään ankeet tanssijaiset, otetaan